Mä oon aina tosi kiinnostunut luonnontieteistä ja aina on ollut mielenkiinnon kohteena kestävä kehitys ja ilmastonmuutoksen taisteleminen, niin se täsmentyi siihen energiatekniikkaan, kun tuntui, että se vastaa sitten sitä koulutus. Mites Arina, mikä sun mielestä on mielenkiintoisinta energia-ala? Mun mielestä mielenkiintoisinta on se, että omilla kurssivalinnoilla, sivuaineilla ja maisterilla voi sitten erikoistua just siihen, mikä itseään kiinnostaa. Se voi olla sähkötekniikka, uusiutuvat energialähteet, ydintekniikka, kaikki semmoiset alat. Mites Tiina? Mun mielestä mielenkiintoisinta tässä on se alan monimuotoisuus, että kuinka paljon erilaisia töitä sä voit tehdä konetekniikan diplomi-insinöörinä. Ja yksittäisen teemana mua itseä kiinnostaa kaikista eniten kestävyys, ja sehän on tosi tosi pinnallakin tällä hetkellä. No ensinnäkin tämä tutkinto antaa tosi laajat laajan ymmärryksen alasta. Eikä se tarvii, jos ei halua, niin päättää ihan välittömästi, että mikä musta tulee isona. Mutta mua erityisesti kiinnostaa energiamarkkinat ja systeemit ja tavallaan semmoinen kokonaiskäsityksen luominen esimerkiksi Suomen energiajärjestelmä. Mä oon erikoistunut meritekniikkaan ja siinä mun mielestä on ollut erittäin mukavaa se, että oon voinut käydä niin laaja-alaisesti monen alan kursseja. Millaisia työmahdollisuuksia sä näet, että tällä alalla olisi? No, tällä alalla on todella paljon erilaisia työmahdollisuuksia. Voi tosiaan mennä insinöörihommiin, asiantuntijahommiin, koodariksi myöskin, suunnitteluun tai mallintamiseen. Ja tosi hyvä juttu on se, että voi mennä yritykseen tekemään oman kandin tai sitten myöhemmin maisterin ja sitten jäädä siihen yritykseen. Mä oon itse tällä hetkellä tutkimushommissa, joten myöskin jos akateeminen tutkimus kiinnostaa, niin sekin on mahdollista. Meidän alalla on tosi paljon ensinnäkin niitä työllistymismahdollisuuksia. Et mä oon itse kahtena kesänä nyt ollut kantaverkkoyhtiö Fingridissä töissä, tavallaan sähköverkon puolella, ja siellä sitä energiajärjestelmää tehnyt. Ja tosi paljon tulee myös ihan arjessa huomaa semmosia uusia yrityksiä, mistä ei ole ikinä kuullut, mitkä on tajuu sit myös, että ne on sitä omaa alaa työmahdollisuuksia. Pella, mikä on ollut parasta sun opinnoissa? No, mun mielestä parasta näissä opinnoissa on ollut se, että on niin paljon erilaisia kursseja, että on ohjelmointia ja matikkaa ja sit pitää vähän kieliäkin opiskella, että kun sut laitetaan opiskelemaan niin monta eri asiaa, niin löytyy sitten se oma mielenkiinnonkin kohde. Mutta totta kai myös tää ihan Aalto-yhteisönä on ollut sellainen, joka on ollut tosi lämmin ja on ollut kiva täällä opiskella ja on mahdollistanut sen hyvän opiskeluympäristön. Parasta on ollut mun mielestä se, että on ollut mahdollisimman läheltä käytäntöä liippaavia kursseja myös. Ja sitten myös siitä jatkaen se, että kun on ollut töissä alan töissä, niin on pystynyt huomaamaan, että niitä koulussa opittuja asioita on pystynyt hyödyntämään töissä. Ja myös toisinpäin, että niitä asioita, mitä mä oon oppinut töissä, niin niitä käydään läpi koulussa. Joten se on ollut tosi siistiä huomata, että ne yhdistyy. Ne kaksi eri näkökulmaa. Mites Akseli? No mun mielestä parasta näissä opinnoissa on ehdottomasti ollut tietenkin niiden monipuolisuus, mutta myös se, että on päässyt joillain kursseilla näkemään asioita käytännössä, esimerkiksi laboratoriotöiden muodossa. Toiseksi nostaisin ammattiainekerhot, mikä ainakin meidän opiskelualalla on aika suuri linkki opiskelijoiden ja teollisuuden välillä. Eli tämmöinen kerho, joka järjestää teollisuusekskursioita noin kerran kuukaudessa, on ekskursio johonkin firmaan, ja se on mun mielestä ollut todella arvokasta. Stina, mikä oli sun mielestä kiinnostavin kurssi tähän mennessä? Mun mielestä yksi semmoinen kurssi, joka ansaitsee jalustalle noston, oli meidän mallinnuskurssi, jossa käytiin läpi noita CAD-mallinnusohjelmien käyttöä, ja sitä kautta oppisit myös lukeen työpiirustuksia, joka on tosi hyödyllistä myös mun alalla. Mites Akseli? Mä nostaisin itselleni ehkä yleisesti kiinnostavimmaksi kurssiksi sen ensimmäisen laivatekniikan kurssin, missä opiskeltiin joka suunnitteluala siitä laivarakennuksesta. Sillä tavalla selvitettiin, että mikä ketäkin kiinnostaisi ja mitä sitten lähtee opiskelemaan enemmän.
Kenelle sä suosittelisit tätä kandipääainetta? Mä suosittelisin tätä kandipääainetta lukiolaiselle, joka on kiinnostunut vähän kaikesta, koska energia- ja konetekniikka on tosiaan laaja ja pitää mahdollisuuksia sisällään. Mutta siis, jos on luonnontieteistä ja kestävästä kehityksestä kiinnostunut, niin tässä voisi olla aika kiva ala. Mites niin? Mä suosittelisin tätä erityisesti semmoiselle lukiolaisille, keltä vaan löytyy sitä kiinnostusta, luonnontieteitä, tekniikkaa ja sitten myös niitä energia- tai konetekniikkaa kohtaan. Mä suosittelisin tätä painetta sellaiselle lukiolaiselle, joka on kiinnostunut mahdollisuudesta vaikuttaa yhteiskuntaan ja kestävään kehitykseen. Sekä myös sellaiselle, joka vaan tykkää koneiden rakentamisesta, suunnittelusta, mallintamisesta, koska tästä paineesta, tästä tutkinnosta voi tehdä omanlaisen näköisen. Mites Tiina, millaiselle lukiolaiselle sä suosittelisit tämän pääaineen? Mä suosittelisin tätä ainetta ihan jokaiselle lukiolaiselle, joka on kiinnostunut tekniikasta ja teollisuudesta ja kokee, että tämä ala voisi olla oma juttu. Itse naisena olen kokenut, että täällä on tosi tosi sydämellinen ja vastaanottavainen ilmapiiri, joten sitä ei ainakaan tarvitse miettiä tänne hakiessa. Mites Akseli? Mä suosittelisin tätä kandipääainetta sellaiselle lukiolaiselle, joka on kiinnostunut koneista ja energiatehokkuudesta, koska erityisesti energiatehokkuus tulee olemaan kasvava teema